Oikein hyvää yötä vaan, eli tossa just kattelin pitkästä aikaa. No, perkulle, kun mä näytän ihan päin, mihin sattuu. Härmä-elokuvan. Tää tuli nyt katsottua pitkästä aikaa tämä. Tässä ja sitten kun mä kattelin TV:stä, siinä on tän koko kattelin tän koko sarjan TV:stä, tän sarjan, eli tän Kimmo sarjan, sit mä hommasin tän DVD, niin en mä tajunnut sitä, että tää on ykköskausi. Ei mulla ole mitään hajua, että Kimmosta tulee toinen kausi, tulee myöhemmin, niin tää oli ykköskausi. Mä ihmetin, että miksi ykköskausi, kun ei sitä puhuttu silloin, kun se TVstä tulee, että tulee vaan sarja Kimmo ja jaksoja 16 jaksoa ja en mä voinut tajuta, että tulee Kimmon toinen kausi. Pitää hommata sekin DVD sit, kun sitä tulee DVD. Mulla on vaan ykköskausi, niin kyllä hommaan toisenkin kauden sitten. Ja sitten huomasin, että täällä alkoi sataa vettä. Täällä sataa vettä. Mikä sen mukavampaa katsella elokuvia, kun on hyvä äänentoisto, kun sataa vettä, kun ulkona sataa vettä. Kuka nyt tuonne sateeseen lähtisi? Ei kukaan. Näin. Siellä tulee vettä ja mä katselen Kimmoa ja tällaista ja nyt mulle tuli nälkä ja mä en rupee miettimään sitä, että jos joku taas kuitenkin katsoo, että miksi sä syöt, kun sä oot sanonut, että sä et syö 6 jälkeen, mutta välillä tulee niitä herätä juttuja, että silloin syödään kelloa katsomatta. Välillä voi tehdä niin ja mä yritän pitää sen, että mä en syö 6 jälkeen, vaikka se välillä tekee tiukkaa. Koita sinäkin olla syömättä 6 jälkeen. Pystytkö siihen, juuri sinä katsoja, pystytkö sinä? Jos pystyt olemaan ainakin 2 päivää syömättä 6 jälkeen, niin se on hyvä sulle. Mä oon kyllä sen pystynyt tekemään. Kesällä se alkoi ja mä pidin tosi pitkään sitä. Kyllä meni 2 viikkoa, melkein kuukausi meni ainakin, kun mä pidin sitä, että mä en syö 6 jälkeen. Se onnistui hyvin. Se onnistui, mutta nyt se on vähän rönsäästynyt käsistä. Kun nälkä vaan yllättää, niin sille ei voi mitään. Kun tulee semmoisia oloja, että nyt on vaan syötävä. Yhtäkkiä päässä naksaa tätä, nyt on syötävä, vaikka ei olisi nälkä. Vaikka ei ole nälkä, niin silloin on syötävä. Ei mulla ole mikään hirveän nälkä olekaan. Mutta kun pitää syödä, niin pitää syödä. Näin, niin tämmöstä safkaa. Pizzaa ja sinappia. Pizzaa ja mitäs sinappia me vedetään? Kotisinapin väkevä ja säilöntäaineeton. Ei mitään säilöntäpaskaa näissä sinapeissa. Tää on parasta sinappia. Tää tulinen, perinteinen ja sitten se BBQ-kastike. Se on niin hyvä BBQ, mutta perinteinen on hyvä. Eli tämä perinteinen sinappi. Kotisinappi ja säilöntäaineeton. Erittäin hyvä ja vielä suomalaista sinappia. Suosi suomalaista, käytä sinäkin tätä. Arvaa, kuka muukin tätä käyttää. Jos et tiedä, kuka muukin käyttää, niin voin sen valasta tässä. Kuka muu ei käytä Turun sinappia. Turun sinappi on perseestä, niin se käyttää kotisinappia, kun se on ainoita oikeeta. Kummenin suklaa monnikin tietää, mikä on ainoa ja oikea sinappi. Se on tässä. Tätä se käyttää. Muuta sille ei kelpaa. Kun katselet Kummelin suklaamonni, niin tiedät sinäkin, että väärää sinappia ei kannata tyrkyttää. Kun ei kelpaa paskasinappi, vaan aito ja oikea kotisinappi. Suosi suomalaista, käytä sinäkin kotisinappia. Pieni mainos tähän väliin, vaikka mua ei ole pyydetty mainostaa, mutta mainostan pahan vaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin, tai paitsi sen mainostan. Sitten vielä sanon, että tässä on mun illan saldoa tässä, jos se näette siihen, että siinä on illan saldo, että siinä on 2, 4, 6, kohta 9 olutta, 9 koffia mennyt naamariin, että totuus ei unohdu, otetaan koffia naamariin,
Näin. Tällässä tähän iltaan, eli mä aloin safkaamaan ja katsoin Kimmoa, eli näihin kuviin ja näihin yöllisiin tunnelmiin täältä, tähän ja sateisiin tunnelmaan täältä, tähän.